Jos nyt kuitenkin tämän jutun alkuun ensimmäisen erän ainoa maalikin, kotijoukkueen pakkipari Marek Sidlitski, Mikko Kurvinen on ulkona kuvioista, kun Sakari Palsola juonittelee paikan Viktor Utsikille ja Kärppien kauden 75. maali on nähnyt päivänvalon. Hidastusta ihaltaessa kuitenkin huonoja uutisia. Palsola jätti maalin jälkeen kentän, diagnoosi murtunut solisluu ja mies leikkaukseen huomenna. Toisessa erässä pääroolia näyttelee jäähypoksi. Kotijoukkueella on 5-2 minuuttista ja tästä tilanteesta päätuomari Jyri Rönn heittää Jere Karalahdelle kaupan päällisiksi vielä käytöskympin. Ja tovia myöhemmin toisella tarvitaan jo poliisiapua. Paikallisfanit häiriköivät jäähyä istuvaa Mikael Nylanderia ja poliisi poistaa häiriköt. Vieraille erässä myös 5-2 minuuttista. Ja ikään kuin erän luonteeseen kuuluen ainoa maali nähdään ylivoimalla. Kimmo Kuhta antaa namupassin ja Toni Söderholm heittää kiekon sisään. Päätös erään kutkuttavasta 1-1 tilanteesta. Kolmannen erän ainoasta vastaa IFK:n ykkösketju, jossa tänään Pärsistä tuurasivat sekä Kim Hirschowitz että Lennart Petrell. Maalin syöttöpiste kuitenkin Toni Söderholmille ja itse maali Kimmo Kuhdalle. IFK vie täydet pisteet ja keskittyy jo sunnuntain jokeritotteluun. Kärppäjoukkue ja kenties fanilippukin suuntaa takaisin Ouluun ja mukana myös yksi joukkueen ykköshankinnoista Josef Pumedien. Millaista roolia päävalmentaja Jalonen sinulle on nyt luvannut tähän kärppäjoukkueeseen? No ei se oikeastaan ole minkäänlaista roolia luvannut, se on vaan sanonut, että mukaan jengiin ja keskittää siihen, että oppii pelaan siihen pelityyliin, että mitä kärpät yrittää ja se on puolustuksen kautta ja sitten nopeasti liikkeelle eteenpäin ja se on vaan pakkina on aina tärkeä hoitaa oma pää ekana puhtaana ja sitten tukee hyökkäyksiä ja se on vaan sen kautta rakennettavaa peliä. Josef, sinulla on nyt myös Suomen kansalaisuus. Oletko kiinnostunut Suomen maajoukkuepeleistä? Kyllä olisin kiinnostunut, jos olisi kiinnostusta. Tänään IFK osoitti kuitenkin kykynsä, kun vastaan luisteli sarja 2 Oulun Kärpät. IFK vastasi totuttuun tapaan siitä, että lämpöä riitti. Avauserässä tehtiin yksi osuma ja siitä vastasi Kärpät. Sakari Palsola sai ennen loukkaantumistaan syötettyä Viktor Utsikin maalintekoon. Jan Lundell IFK-maalissa on voimaton ajassa 8.49. Sitten lämpö. Jere Karalat joutuu silmätikuksi tästä tilanteesta. Ja toisessa erässä Eero Somervuoreen kohdistunut keskialueen pommi antaa jo 2+10 minuuttisen. Jere ei tätä hyväksy. IFK sai kuitenkin haluamansa. Tuolla tavalla IFK tulee mukaan peliin, että me otettiin vähän hässäkkää taklauksia ja sytytettiin tämä yleisö, että tämä oli kuitenkin hieno perjantai-ilta. Kovat taklaukset toivat tunteen pelin ja niinpä ottelun toisen erän lopussa Toni Söderholm tasoittaa. 4-3 vastaan ylivoima toimii 4 sekuntia ennen erätaukoa. Kimmo Kuhta on mies hienon syötön takana. Ottelun kolmannessa erässä IFK menee jo johtoon. Nyt Kuhta tekee ja Söderholm syöttää. Ja niin siinä käy, että Kuhdan kauden 11 jää voittomaaliksi. Enempää maaleja ei siis nähdä. Lähimmäksi pääsi Turo Järvinen osumalla tolppaan. Me ei olla voitettu näitä kärkijoukkuja tänä vuonna ollenkaan. Tämä oli ensimmäinen kunnon voitto varsinaisella peliajalla. Ja tästä on hyvä jatkaa, että meillä jatkuu sunnuntaina heti jokerit tulee meidän vieraksi. Loppuun numerot siis 2-1. Saattaa joutua vastuuseen katsojan pahoinpitelystä. Nylander tulistui IFK-ottelussa niin, että hän huitaisi mailallaan kohti katsoja. Kun kärppäsentteri Mikael Nylander lähti toisen erän lopussa istumaan 2-minuuttista kiinni pitämisestä, alkoi tapahtua. Ei tosin kaukalossa, vaan jäähyaitiossa. Helsingin jäähallissa rangaistusaition ja katsomon välistä puuttuvat kokonaan pleksit ja Nylanderin takana istuvat IFK-kannattajat lennättivät ruotsalaishyökkääjää kohti julkaisukelvottomien kommenttejen ohella myös sylkeä. Välikohtaus kuumensi myös Nylanderin tunteita ja päättyi sinivuokkojen vierailuun. Paljon pahaa, mutta myös jotain hyvääkin. Ottelun IFK-Kärpät toisen erätauon jälkeen vierasjoukkueen jäähypenkin ja katsomon välistä ei enää puutu mitään oleellista. They should get a box at the penalty box. They should get a box so the crowd can get into the players. You know, they sit right behind me and they were all probably drunk and there was nowhere, nothing else to do than to remount the building. No se on aika tarkkaan tiedossa, että SM Liiga käsittelee sen. Täällä on otteluvalvoja Kaisla on tarkan raportin antanut siitä ja tietää tarkalleen, mitä siellä on tapahtunut. Että katsotaan, toivotaan nyt sitten, että asiat ei tästä ainakaan niin kuin tämä toistu enää tämän vuoden aikana. Oulussa toivoa tarvitaan muillakin saroilla. Joukkueen tämänhetkinen keskushyökkäjä tilanne näyttää lähes toivottomalta. Loukkaantuneille Toni Sihvoselle ja Jari Viuhkolalle joutui tänään tekemään seuraa Sakari Palsola.
Kärppäkapteenin solisluu katkesi ja hänet kiidetettiin pikavauhtia Ouluun operoitavaksi. Pohjoisen poikien synkän illan kruunasi IFK:n loppukiri, jonka turvin helsinkiläiset voittivat ottelun maalein 2-1.